Oh my god. Mä just äsken nopeasti vilkasin, että minä vuonna mä oon tehnyt ekaa kertaa Back to School-videon, ja se on 2016. Sillä videolla on tällä hetkellä melkein 30 000 näyttökertaa, ja se on edelleen mun yksi katsotuimmista videoista. Vaikka mun nimi on Janni-Mari, mä oon 32-vuotias luokanopettaja palailemassa jälleen luokanope-hommiin. Mä oon tosissaan opiskeluajoista asti tehnyt Back to School-videoita joka syksy. Back to School-video on tavallaan semmonen mun tapa orientoitua siihen tulevaan syksyyn. Ja ne vähän vaihtelee vuosi vuodelta, että mitä niissä on. Tänä vuonna mä haluan esitellä, että mitä mä pakkaan mukaan mun reppuun ja mun työlaukkuun, 2 eri asiaa. Ja sen lisäksi mä halusin tänä vuonna todella keskittyä sellaisen ajatukseen, että mitä mä tarvitsen. Että ei ostais sen uuden ostamisen ilon takia asioita, vaan ihan oikeasti mä suunnittelin tosi tarkkaan, että mitä mä tänä vuonna hankin uutena, mitä mä haluan, mitä mä tarvitsen ja mistä mä hyödyn. Mun yksi suosikki asia näissä Back to School-videoissa on aina sen vuoden kalenteri ja sen tuunaus, ja siitä mä teen jälleen tänä vuonna edellisen videon, joten jos se erityisesti kiinnostaa, niin käy tämän videon jälkeen tsekkaamassa sen. Mutta yleensä nämä Back to School-videothan on vähän pitkähköjä, joten kannattaa ottaa hyvä asento ja tervetuloa mukaan vuoden 2024 Back to School-videolle. Aloitetaan eka ehkä tästä mun koulurepusta. Siis mulla on edelleen reppu. Ja se on tämän näköinen. Ottanut vähän jo osumaan vuosien varrella, ja mä oon jollain Back to School-videolla mä oon esitellyt tämän. Ehkä 2018. Mä oon saanut siis tämän mun äidiltä, ja tää on ollut ihan sikaa hyvä. Ja mä nyt vähän on alkanut katsoa, että tää on alkanut vähän ottaa todellakin osumaa. Mutta tää toimii edelleen. Mä tykkään tästä. Tää on hyvässä kunnossa suurimmaksi osaksi. Mikä se juttu oli, että ala-asteella, sillä ainakin meidän ala-asteella, joka vuosi piti saada uusi reppu. Se oli joku semmonen niinku juttu. Aivan idioottia. Sitä mä suosittelen kyllä, että etsii itselleen sopivan repun. Mulla oli siis opiskeluaikoina tää Fjällrävenin reppu. Meillä oli Joensuussa jostain syystä kaikilla luokanopettajilla tää. Niin tää oli opiskeluaikana mun go-to. Mutta töihin mennessä, niin tää jää mulla ihan selkeästi paitsi on ton nahkarepun myötä. Ihan tilavuuden takia. No, mitäs täällä repussa sitten oikein on? Mä tällä hetkellä opetan semmoisessa koulussa, että me ollaan parakeissa, ja meillä on noin 1,5 vuotta suunniteltua aikaa vielä siinä, ennen kuin me muutetaan ihan ränikkään uuteen koulurakennukseen. Meillä on siellä parakeissa ollut myös semmonen, se on ihan semmonen pedagoginen valinta, että joka vuosi luokkien paikat ikään kuin vaihtuu. Et opettajilla ei ole semmoisia nimettyjä omia luokkia, vaan aina katsotaan se ikään kuin oppilasmateriaali, että ketä meillä on koulussa, kuka niitä opettaa, minkä kokoisia ne luokat on, ja sitten ne sijoitellaan niihin meidän parakkiyksiköihin niin kuin sen mukaan. Meillä on sekä avoimia oppimistiloja että suljettuja. Ja siis mihin tämä liittyy? Mulla on ehkä ollut koko ajan semmoinen olo, että mä en tavallaan ikään kuin asettaudu sinne. Mä en ole nimennyt siellä itselleni esimerkiksi opettajahuoneessa jotain lokeroa. Mä en säilytä siellä tavaroita, vaan mulla on aina kaikki ollut tässä repussa. Eikä siinä ole mitään järkeä, koska on tiettyjä asioita, mitä sulla kannattaa olla säilössä siellä koulussa opettajana. Joten ensimmäisenä tänä vuonna ei tarvii hirveästi esittelyä, mutta siis mä vien sinne yhden kerroston liikkavaatteita. Auttakaa armias, kuulkaa, kun on se yksi aamu, kun ajelee vaan töihin ja on silleen, että ai niin, mulla on liikuntaa tänään, ja sit sä oot jossain pikkumömekossa. On siis käynyt, että unohdan liikkavaatteet. On joutunut lainaan työkaverilta. Tää on mun pedagoginen valinta, että jos mä opetan liikuntaa, niin kyllä mun pitää olla myös liikuntavaatteissa, en mä siellä farkuissa ole. Joten nyt mulla on liikkavaatteet koululla. Sen lisäksi mä oon useampana vuonna ostanut uuden tämmösen paperikansion. Mä siis kannan tässä tärkeäksi kokemiaani papereita, jos mun tarvii niitä kuljettaa kodin ja koulun välillä. Mut tää on pysynyt, siis mulla ei ikinä pysynyt näin hyvänä. Tämmönen paperikansio, mä oon joka vuosi joutunut ostamaan uuden. Mä ostin tän viime vuonna Frost & Greeniltä, oliks tää oli 2 €.
Sitten mitä mulla on aina koulussa, kun mulla on pitkiä päiviä, niin mulla on aina jotain eväitä. Mä yleensä ostan tämmösen eväspartukkan rasian itselleni semmosen johonkin laatikkoon. Et sitten kun oppilaalla on evästauko pitkänä päivänä, niin jes, mulla on myös. Tänä vuonna lähdetään liikkeelle Alpenin strawberry ja jogurt. Mä muistan jostain teiniajoilta jo noin. Tää ei varsinaisesti, no siis kyllä tää kulkee mun repussa, mutta jos seuraa mua Instagramissa, niin on monen aamuna nähnyt tämän. Meillä joskus lasten kanssa, mulla on 2 pientä lasta, niin aamut on sen verran hektisiä, että on vaan helpompaa heittää se kahvi tähän ja sitten työmatkalla rauhassa nauttia se. Tää on ollut, mä oon mun mielestä saanut tän, mulla on ollut tää ihan törkeän pitkään. Ja siis tää on siitä hyvä, nyt ihan vinkki vitonen, jos nyt koet, että tarvitset tällaisen, niin osta sellainen, minkä saa laitettua kiinni. Koska mulla on myös semmosia, missä on niinku semmonen avoin. Oottakaas mä nyt yritän taas keksiä, mitä mä selitän tän asian. Kahvimuki, missä ei oo sitä suljettua, vaan siis se on auki se juoma. Juomaosa. Ai vitsi. Sinä vuonna mä oikeasti melkein itkin, koska mulle meni, tää ei oo maksettu mainos, että mulla on nämä Sitan kalenterit täällä, mutta sinä vuonna siis mulla meni tää kalenteri siihen kahviin ja mua ärsytti se niin paljon, että mä väritin noin sivut tuolta laidoilta mustaksi. Se oli kyllä ihan hienon näköinen. Mutta tämä kulkee mun mukana lähes päivittäin. Sitten luonnollisesti löytyy penaali, jonka sisällön mä esittelen sillä kalenterivideolla tarkemmin, koska täällä on todellakin semmosia luottojuttuja. Vuosien varrelta kertova. Penaaliin mulla ei mahu nämä Stabilon korostuskynät, mutta nämä on mulla kans aina mukana. Nämä on mun kalenterin tuunauksen semmonen peruskulmakivi. Ja sitten totta kai pyyhin kulkaa pränikästä. Totta kai mulla kulkee myös repussa mukana kalenteri. Tää ei ole mikään yllätys, että mä hankin Sitan kalenterin opiskeluun, töihin, on luokanopettaja, on vuorotyö, on kotiäiti, haluaa pitää päiväkirjaa, haluaa trackereita, niin tää oikeesti on niin monipuolinen kalenteri, että mä en voi kuin lämmöllä suositella tätä. Palataan tuohon kalenteriin hetken päästä vielä tällä videolla lisää, mutta nyt mä haluan esitellä mun työlaukun. Eikö mulla ei tuolta vielä? Ei, nythän mä menen ihan... Ai vitsi. Mulla on ihan niinku puolitiehen kaikki. No niin, jatketaan. Sitten tällä repun tuolla sisätaskussa mulla on nyt semmosia asioita, mitä mä oon huomannut, että liittyy tämmöisen mun henkilökohtaisen olemiseen siellä töissä. Mut mulla on pitkät hiukset ja siis jos ja kun on niitä huonoja hiuspäiviä, niin mulla on aina mukana kampa, ponnareita, hiuslakkaa. Etenkin ne päivät, kun on liikaa, niin miten hienoa on, että sä niinku painat oppilaiden kanssa pää punaisena jossain ja sitten iltapäivällä sulla on joku palaveri, missä sun pitäisi näyttää niinku, tai haluat näyttää jollain tapaa edustavalta, niin kyllä nämä on mulla mukana. Ja nämä on nyt sellaisia asioita, mitä mä päätän, että mä en niinku kanne täällä repussa, vaan mä jätän nämä koululle itselleni siihen laatikkoon, minkä mä niinkään. Tän lisäksi siis tää liittyy ehkä tuohon liikunnan opettamisen kanssa. Mut siis, mulla on käynyt pari semmoista todella inhottavaa päivää, kun mä en tiedä mitä aivopieruja voi käydä, että unohtaa aamulla laittaa, tai sit vaan toteaa jossain päivän aikana silleen, että mä haisan ihan kauhean. Mun mielestä nämä asiat, ehkä tämmöiset nimenomaan hygieniaan liittyvät asiat, ne on totta kai tosi henkilökohtaisia, että mitä niin kun kokee tarvitsevansa päivän aikana. Pienet semmoset ehostautumisvälineet. Sitten mulla on myös täällä repussa tämmönen takatasku, mihin mä laitoin nyt taas tämmösiä, niin kun voi olla, että tarviin, ja jos mulla ei oo näitä, niin kuolema. Yllättävän paljon tulee käveltyä, Tässä ei ole enää kantta, mutta yllättävän paljon tulee käveltyä opettajan töissä, on vaikka semmosia kävelyretkiä ja muita vastaavia, niin rakkolaastareita. Viimeisenä tässä repussa on tää etutasku. Lompakon lisäksi mulla tässä etutaskussa on
nenäliinapaketti. Sitten mä vien tän koululle, mut pilli, tää on opettajan työväline. Ja mun mielestä on niinku hassua ajatella, että tämmösiä tiettyjä oleellisia työvälineitä työnantaja ei välttämättä tarjoa. Mulla ensimmäiset, mitkä tulee mieleen, on suoraan pilli ja nopat. Niitä ei aina ole. Oon ostanut myös nopat itselleni ja ne on mulla koululla. Sitten näitä inhimillistäytymis... hygienia tarvita. Huulirasva, katsokaa. Nyt olin ihan niin YouTuberi kuin olla ja voi, kun esittelen. Sitten mulla on joka vuosi mulla jää ja unohtuu käyttämättä, niin käsirasva, Body Shopin Pink Grapefruit. Mulla opiskeluaikana tuli se tapa, että kun mä tein gradua tietokoneella, niin mulla tuli aina semmosia pieniä taukoja ja sit mä rasvasin kädet. Mä yritän tosi kovasti ottaa niitä tuolla opearjessa itselleni, koska niistä on apua siihen semmoiseen keskittymiseen just siinä hetkessä. Sitten viimeisenä mulla on tuohon keskittymiseen liittyvä asia, mikä on tämän videon ehdottomasti kallein hankinta. En edes ostanut itse. Sosiaalisen median myötä ja tämän meidän modernin teknologiayhteiskunnan seurauksena niin keskittymiskyky ihmisillä, ihan siis ei oppilailla tai lapsilla, vaan myös meillä aikuisilla, niin on huonontunut ihan järkyttävän paljon. Mä huomasin sen siinä, että mä en ole pystynyt lukemaan kirjoja. Mä en jotenkin pysty keskittymään siihen lukemiseen, jotenkin saa semmoista rauhallista hetkeä myöskään itselleni tässä lapsiarjessa, mutta se, että jaksaisin keskittyä niihin sanoihin ja kirjaimiin, niin siis mä oon taistellut sen kanssa. Jannelta sain tuolta pitemmältä puoliskoltani siis Samsungin kuulokkeet, nappikuulokkeet synttärilahjaksi. Ja mä oon alkanut kuunnella äänikirjoja. Mun on ollut hirveän vaikea välillä pysähtyä ja keskittyä. Ja mä tunnistin tänä kesänä, että se on yksi semmoinen iso asia, mikä vaikuttaa mun jaksamiseen töissä. Musta tuntuu, että se mikroasioiden muistaminen ja päättymättömät to-do-listat, niin ne vaan vyöryy ja sit se vie sitä jaksamista keskittyä siihen yhteen asiaan sen yhden päivän aikana, sen yhden tunnin aikana. Ihan tosi paljon. Ja nämä kuulokkeet tulee olemaan mulla mukana. Ehkä joskus mä otan semmoisen tauon, että kun mulla on pitkä ruokavälkkä, niin mä saatan vaan mennä omaan luokkaan, kuuntelen äänikirjaa, pysähtyä hetkeksi. Mä oon myös ladannut uudestaan, mulla on semmonen meditaatioäppi, mitä mä käytin opiskeluaikana. Ja mä ajattelin, että mä aloitan sieltä nyt semmoisen 7 päivän ohjelman taas. Pyrkisin vaan pysäyttämään omat aivoni, antamaan niille semmosia hetkiä päivän aikana töissäkin, että hetki taukoa, jotta pystyy keskittyä vähän paremmin. Nämähän toimii siis sillä tavalla, että nämä yhdistää Bluetoothilla automaattisesti, kun nämä laittaa korviin. Näissä on aktiivinen kohinanvaimennus, näissä on semmoinen ympäristön äänet niin kuin huomioon ottava tila, olipa vaikeasti sanottu. Tämä kotelo on siis se, missä nämä kuulokkeet latautuu. Eli näihin menee ihan normi mini-USB. Se aktiivinen kohinanvaimennus näissä on ehkä semmonen, toivottavasti mulla töissä myös samalla tavalla toimiva kuin täällä kotona. Kun mulla on se kohinanvaimennin päällä, niin se ei poista ihan kaikkia ääniä tietenkään, mutta se vaimentaa niitä ääniä sen verran, että mä huomaan, että mä rauhoitun. Tämä on ehkä niin kuin, tietyllä tapaa naurettavin, mutta samalla söpöin asia, mitä tällä koko videolla tulee näkymään. Mistä tää on? Tää oli varmaan, me käytiin tänä kesänä lasten kanssa Hoplopissa. Ja siellä on semmosia leluautomaatteja, että saa pelata ja niistä voittaa varmasti. Mä veikkaan, että jompikumpi mun muksuista voitti. Tää on siis tämmönen metallinen pieni rasia. Mulla on täällä särkylääkkeet. Ei tarvii ostaa todellakaan tällaista uutena, vaan tavallaan yrittäisi katsoa, että mitä kaikkea kotona jo on. Ja mä heti kun tää voitettiin, niin mä olin vaan Jannelle silleen, että saaks mä tän? Minä laitan tänne puramaa. No niin, nyt mennään sitten tohon työlaukkuun.
Kaikilla opettajilla ei ole työluokkaa, joillekin riittää ne taskut, mulle ei. Tää on mulla ollut nyt vuodesta toiseen ja nyt mä laitoin tänne hienot kulkeen nimikirjaimet. Mihin muuhun hyödyntää oppilaita lahjaksi saamien asioita kuin siihen omaan työhönsä. Mä sain siis nää viime keväänä kiitokseksi eräältä oppilaalta. Mutta mulla on siis perinteinen vyölaukku. Tää on ollut mulla nyt oikeastaan koko työuran ajan. Ja tämähän on kokenut kovia, tää ei todellakaan ole mikään kestävän kehityksen hankinta, joten siksi mä en sano, että mistä mä oon hankkinut tämän. Koska mä hankin tän itselleni, niin mä oon päättänyt, että tällä mennään, vaikka tää kuluu. Ja mitä täältä, siis mä pidän tätä tälleen, mä en pidä tätä edes vyölaukkuna, vaan mä yleensä heitän tän tähän kylkeen. Ja mitä mulla sitten täällä on, mitä mä tarviin koko ajan, kun mä kävelen ruokalassa, kävelen edestakas paikoissa. Ensimmäisenä mulla on avaimet täällä. Mulla on avainnauha edelleen, kuulkaa. Siitä on vlogi YouTubessa Kajaani Dance Festivaalilta. Se on mun ensimmäinen tanssikilpailu, missä mä olin omalla koreografialla. Ja tää sinnittelee. Tää on katkeamassa, mun on pitänyt korjata tää jo useamman kerran, mutta näköjään korjaan sit vasta kun se katkeaa. Sitten mulla on täällä aurinkolasit ja sen lisäksi mulla on vielä täällä yksi huulirasva. Tän laukun sisältö siis vähän vaihtelee sen mukaan, että minkälainen päivä mulla on. Mulla on puhelin täällä totta kai aina myös mukana. Liikunnasta kun lähdetään kentälle, niin tuohon mahtuu juomapullo mulle itselleni hyvin mukaan. Eli toi on semmonen vähän laukku, mikä mulla pyörii mukana, kun mä lähden, vaihtelee sisältö, mutta tommosen mä oon huomannut, että tarviin töissä. Palataanpa sitten tänne kalenterimaailmaan. Sitä Salmisen kalenteri on siis, näitä löytyy lukuvuosiversioita ja sitten löytyy vuosiversioita. Ja joka vuosi vaihtuu väri. Tän mukana tulee tarra-arkki, missä on pieniä tämmösiä emoji-ikonitarroja. Ja sitten on tämmösiä otsikkotarroja semmoselle, kuka aloittaa ton kalenterin käytön, niin noi auttaa ihan tosi paljon siinä. Viikkonäkymässä on paljon tilaa. Mä teen tähän nykyään aina mun lukujärjestyksen ja kirjoittelen mun elämästä semmoset tärkeimmät asiat tänne to-do-listaan mä teen mun työjuttuja. Se, minkä takia tää kalenteri on pysynyt mulla näin monta vuotta käytössä, on ton viikkonäkymän lisäksi tää kuukausinäkymä. Ja täällä näkyy vähän näitä tarroja, mitä mä oon hankkinut jo. Mutta kuukausinäkymä on siis tällainen, joka kuukausi levitettynä yhdelle aukeamalle auttaa ihan tosi paljon hahmottamaan ajankulua ja sitä, että mistä se oma kuukausi rakentuu. Täällä on nauti, muista, testaa, vältä ja sitten euron kuva. Pikku trackeripohja, tuolla alhaalla ihan tämmöistä tyhjää viivatilaa. Mutta täällä takana on siis tämmönen valtava tila, tämmösiä to-do-listoja. Ja mä oon oppinut näitä käyttämään nyt vasta. Ja mä kerron sillä kalenterivideolla tarkemmin, miten mä niitä käytän. Mutta sen lisäksi tässä löytyy ihan tällaisia tyhjiä aukeamia isoja laatikoita. Tää toimii lukkaripohjana. Mä käytän lukkareissa tätä ja sit ylipäätänsä jotkut budjetoi. Mä teen työjuttuja tänne. Nyt mulla on tämmönen eka kertaa tämmönen aukeama, missä mä teen omia juttuja. Eli semmosia asioita, mitä mä teen vain itselleni, mitkä tuottaa mielihyvää. Ja mun ensimmäinen hyvä juttu tähän oli, että mä kuuntelin tosissaan Puppiitista mun ensimmäisen kirjan. Suon villilaulu. Suosittelen. Sitten täällä on tämmöstä tosi isoa tracker-tilaa ja mä oon käyttänyt tätä siis vuodesta toiseen just omiin semmosiin tarpeisiin. Tossa kutosia arvioidessa viime keväänä mä tajusin, että taito- ja taideaineiden arviointi on ihan sairaan vaikeeta. Joten tänä vuonna mä käytän tätä nyt ekaa kertaa niin kuin oikeasti opetyössäni arviointimatskuna. Eli mä tuun kirjoittamaan tänne oppilaiden nimet ja arvioimaan taito- ja taideaineita. Täällä on takana ihan tyhjää viivatilaa, minne mä oon tänä vuonna alkanut kirjoittaa muistinpanoja kodista. Eli semmosia, tässä on esimerkiksi meidän portaiden öljyn nimi. Sitten muistinpanoja YouTubesta, siellä on back to school video ja kalenterivideo. Ja tähän tulee sitten mulla myöhemmin myös työasioita, koska mä tarviin semmoista, vaikka YS-ajalla tulee tai kiinniajalla jotain, mitä sovitaan, niin sitä tulee sitten tänne kanssa.
Mut sitten tonne tarroihin. Otetaan näiden tarrojen tämmönen kotimainen edustus ensimmäisenä. Mä löysin siis Instagramista tämmösen tekijän kuin Pink Laser Cat. Käykää katsomassa ja etenkin töihin ja opiskeluihin palaavat, niin täältä kannattaa tilata elämänsä iloa, koska tarrat on tätä luokkaa. Siis nää on ihan hulvattomia. Mä oon antanut näitä nyt ystäville. Elämä on juhlaa. Minä olen pinjatta. Ei tänään. Jotain rauhassa motivaatio. Siis tää on mun ehdoton suosikki. Ja tää on oikeesti varmaan semmonen vähän kyseenalainen tarra, mutta mä ajattelin liimattaa sieltä mun työläppäriin. Vihaan kaikkia tasapuolisesti. Elämä ei voi olla oikeesti liian vakavaa. Ja jos se meinaa mennä liian vakavaksi, niin sit pitää niinku repästä itteensä irti ja tehdä jotain. Pink Laser Cat. Käykää tilaamassa. Ei oo kalliita tarroja. Ne tulivat nopeasti. Näinhän siis. Tänä vuonna, kun mä aloin miettimään tätä kalenteria ja sen tuunaamista, mulla iski vähän semmonen, turhautuminen on väärä sana, mutta mä siivosin tuolta takaani semmosen laatikon, missä mulla on aina niin kuin monilta vuosilta jäänyt niitä tarroja. Mä olen miettinyt, että tässä ei ole mitään järkeä niin kuin ostaa joka vuosi uusia tarroja ja sit mulla jää niitä käyttämättä, koska toi ei ollut nyt tossa kiva. Jada. Mulle on tosi monet laittanut viestiä sivustosta nimeltä personalplanner.com. Mun työkaveri soittaa. What? Siis ihana työparini soitti ja kysyi, että hei, mä oon täällä jo vähän järjestelemästä. Haluatko sä aloittaa suljetusta vai avoimesta? Antakaa ihmisten lomailla rauhassa, mutta mä oon hänelle sanonut, että mulle saa aina soittaa, koska mun on niin mahtava työpari. Ja mä pääsen ensimmäistä kertaa syksyllä aloittamaan työt niin, että mä tiedän, kenen kanssa mä teen töitä ja mä oon tehnyt hänen kanssaan aikaisemmin. Tänä vuonna mä halusin siis tehdä tarkoituksenmukaisia tarrahankintoja. Mä oon saanut aikaisemmin viestiä, kun on tehnyt näitä back to school videoita kalenterista, niin tämmöisestä sivustosta kuin personalplanner.com. Viime vuonna mä löysin, siellä oli ekaa kertaa mahdollisuus siis suunnitella itse omia tarroja. Viime vuonna mahdollisuus oli tosissaan tällaisiin mustavalkoisiin ikonitarroihin ja sitten sai valita kaikki värit ja tekstit näihin ihan itse. No kuten näkyy, ei ole tullut käytettyä ideoi, suunnittele, viimeinen päivä nimisiä tarroja. Läheskään kaikkia. Mulla on täällä jäänyt tällä viikolla ja muista nimisiä tarroja käyttämättä. Ihan tosi monta. Tää on mun mielestä semmoista rahan tuhlausta. Joten mä siis kävin läpi mun viime vuoden kalenteria, että mitä otsikoita mulla on siellä. Ja kyllä, minä tein itselleni, olen jo käyttänyt täältä, niin otsikkotarroja. Eikä paras esimerkki nyt ensimmäisenä on just täällä to-do-listalla. Koska mä tiesin, että mä haluan tehdä tähän kalenteriin itselleni jälleen syksy 2024 listan omia hankintoja. Mä halusin tehdä sisustussuunnitelmia. Niin mä kirjoitin ne otsikot ja tilasin ne tarrat. Sen lisäksi mä ton viime vuoden kalenterin avulla vähän peilasin sitä, että minkälaisia mun kuukaudet on ollut. Että mitkä on ollut semmosia asioita, mitkä värittää sitä kuukautta. Ja esim. Elokuu on ollut sellainen kuukausi viime vuonnakin. Silloin on vauhtia, kun lukuvuosi alkaa. Se on jotenkin semmoinen uuden tuntu ja uuden alku, kun lukukausi alkaa. Mutta sen lisäksi niin tulee tehtyä semmoinen tietynlainen syysreset. Me siivotaan aina kotona ennen lukukauden alkuun. Käydään läpi lasten syysvaatteita, kaikkia tällaisia. Joten mä tein tommosia tarroja, otsikoita itselleni. Sitten tätä alatrackeria tuossa kuukauden kohdalla, niin mä käytin sitä viime vuonna trackkaamaan hyvin erilaisia asioita ja nyt mä sitten tein tarrat niitä varten. Mä voin laittaa sinne otsikon, missä mä trackkaan työpäiviä, virkeitä aamuja, omaa ajankäyttöä, ulkoilua, kotipäiviä, reissupäiviä. Nyt sinne tänä vuonna oli tullut siis uutena, että sinne sai niin värillisiä emojitarroja kanssa. Ja mä otin, osa on ihan tämmösiä kuvitustarroja,
vuoden aikojen mukaan, että sit mä saan tänne semmoista pientä eloa ja väriä. Mutta sen lisäksi, tää on ihan sikahieno. Ton otsikko tarrapohjan lisäksi, niin mä tilasin ihan tämmöisen valtavan sheetin täynnä pelkästään näitä emojitarroja. Ja nämä on nimenomaan semmosia asioita varten, mitä mä haluan trackata, missä mä haluan pysyä kärryllä, että milloin mä oon vaikka tehnyt sen asian viimeksi. Täällä on muutama tämmönen ihan kuvitustarra, koska toi kulhoraamenia oli liian hyvä ohittaakseni sen. Sitten kun mä menen Momotokoon syömään ison omenan raamenia, niin mä lyön ton tarran siihen, koska it's good. Mä naurattaa ihan tää pillerien määrä täällä. Näyttää ihan oikeesti naurettavalta. Mut mä aloin siis saikkopäiviä viime vuonna kalenterissa träkkäämään noilla Sitä Salmisen tarroilla ja nehän loppu seinään. Lapsiperhe, ollaan paljon kipeänä. Täällä myös mä oon tehnyt siis otsikoita asioista, mitä mä tiedän, että mulla on edessä. Yhtiökokous tulee olemaan jossain vaiheessa. Ja UMK 2025, Euroviisut 2025. Mulla on niihinkin omat otsikkotarrat. No mulle tärkeitä asioita. Opettajan työ on myös siitä niin kun miellyttävää, että mä tiedän, mitä mulla tulee tapahtumaan lukuvuoden aikana. Joten mullahan on siis täällä otsikoita kevätjuhla, joulujuhla, Veso, vanhempainilta, tukien päivitys, liikuntapäivä, valokuvaukset, arviointi, UNICEF-kävely, Lucia, juhla, joulukirkko, kevätkirkko, YS-aika, todistukset, kinkerit, itsenäisyyspäivä, retkipäivä, tilojen vaihto, kaikki tällaisia. Mutta se, että tekee tarkoituksenmukaisia hankintoja, mulle tarrat tuottaa ja tämmönen matalan kynnyksen kalenteribujoilu tuottaa mulle tosi paljon iloa, niin mä halusin yrittää tehdä sen tänä vuonna enemmän silleen, että mä voisin ensi vuonna syksynä sanoa, että mulla on tää koko lappu käytetty ja tyhjä. Tämähän ei mennyt siis kuin Strömsössä sitten. Tää homma, mikä liittyy tähän seuraavaan tarrahankintaan. Kun mä tilasin nää, mulla ei ole siis silleen niin kuin valitettavaa siitä personal plannerin asiakaspalvelusta tai toiminnasta. Mutta ensimmäinen tilaus, mikä mulle tuli, oli siis tän näköinen. Ne oli siis printannut nämä mun suunnittelemat tarrat niin kuin väärälle arkille. Ja näähän on siis, eihän näitä voi käyttää, kuten näkyy. Ne ei osu niin kuin mihinkään. Ja sit mä vaan laitoin saman tien sähköpostia, reklamaatiota ja sitten ne vaan kysyivät, että haluatko rahat takas vai haluatko tarrat? Tarrat, please. Joten he lähettävät mulle niin kuin nopeasti uudet tarrat. Meni sitten ehkä viikko ja sitten mulle tuli sähköpostia, että hei, tilauksesi on tulossa taas sieltä personal plannerilta. Ja mä olin silleen, että what? Että mä oon saanut ne. Ja sitten mulla tuli tää arkki. Ja mä olin vaan silleen, että että niinku, että mikä homma, että miksi ne lähettää mulle 2 niin kuin nyt näitä, mitä mä oon tilannut. Mä en oo maksanut siis tosissaan tosta toisesta. Niin sit mä huomasin, ja ne ei laittanut mulle tästä mitään viestiä, että tää eka, minkä ne lähetti, niin nämä tarrat on ihan pikkusen kaikki pinossa. Noi osuu. Noi esimerkiksi menee yli. Eli todennäköisesti siellä oli taas joku kesätyöntekijä sössinä. Ja sitten ne lähetti mulle uuden, joka on siis ihan täydellinen. Sekä sitten vielä, varmaan jonain pahoitteluna, niin tällaisen. Nämä on siis, siellä löytyy niinku valmiita näitä tarra-arkkeja, ei tarvii tehdä kaikkea itse. Näistä valmiista löytyy tosi paljon samanlaisia ikoneita, vähän vähemmän. Ja mun mielestä näitä väripohjia oli siellä niinku erilaisia. Siinä mielessä niinku hyvää asiakaspalvelua, että sain juuri ne tarrat, mitkä halusin, ja tuli niinku ikään kuin hyvitystä siitä, että ollaan tehty virhe. Ja rehellisesti nämä, mitkä on mennyt pikkusen pinoon, niin nämä on siis ihan käyttöksiä kanssa. Ja mä en olisi varmaan näitä huomannut tätä vasta kun sit siinä kohtaa, kun mä alan käyttää näitä ja silloin, ei vitsi, ne on kiupinuus.
Viimeisen semmoisen tarrapaljastuksen, minkä mä myös hankin tuolta Personal Plannerilta, niin mä jätän siihen kalenterivideoon. Joten jos kiinnostaa tosissaan se ja miten mä käytän noita tarroja ja tuunaan kalenteria käytän, niin katso se. Mut hei, tässä oli tämän vuoden Back to School video. Kiitos tosi paljon kun katsoit sen. Tsemppiä tosi paljon opintoihin paluuseen, töihin paluuseen, syksyyn. Järjestellään elämää, nautitaan ja otetaan siitä kaikki irti. Pysytään positiivisina. Koska meidän maailmassa ja kaikkien elämässä tapahtuu aina niitä inhottavia asioita, niin jos se, että saa liimata raamen tarran oman kalenteriin tuo iloa, niin se kannattaa silloin liimata. Jos sä haluat nähdä lisää kalenterihommia ja fiilistelyjä, niin käy ihmeessä katsomassa myös mun aiemmat Back to School-videot ja kalenterivideot. Niitä Back to School-videoita on tosissaan 7 vuoden ajalta. Mutta nähdään kalenterivideolla mahdollisimman pian. Moi moi! No niin, ja sitten koska mulla ei oo nyt niin kuin paljon vihkoja, niin miten mä otan tän kuvan? Pikakamat valmiiksi. Hei, mä voisin ottaa tuolta. Voisko tää näkyä? Siinä mun pikkukuvassa. Tärkeäksi näkemiäni. Voi! Näkemiäni. Miten mä teen nyt nää kaiken muun? Laitais mulle kuulokkeet korvaan. Ei. Nimittäin on yllättävän paljon semmosia. Vitsi mikä kilinä. Hieno bling blingit. Ei ne kyllä näy tältä millään. On muuten Cosmopolilta nää uudet korvikset. Noniin, takas asiaan. Noin. Kili. Näin on hyvä. Näin. Tämähän on hyvä. Tämähän ei oo hyvä. Eiköhän sieltä nyt joku osu. Ja hei, hyöty tästä videosta. Tuli vähän reppupakka.